Viime metreillä. Täytyy jättää sen verran kaasua, että Hans ja Mari voi viettää sen häivänsä täällä silloin kun tulee. Mä jopa hyvälle toi äijän deodorant. Niin mä ikäkin laitan. Ei niveä vähän käytävää. Älä mieti. Älä ikään kuin. Ai ai ai. Vähän tuli emäviin. Vittu toi ajaa lujaa. Toi lumi jo. Aivan saatana hyvä. Joo, sun pää näyttää ihan ilmapallolta. Mun? Mistä se johtuu? Miks se on semmonen? No, no kyllä, hän on ryypännyt kolmen päivän. Mulla on silmän turvunut. Oo, ajattelen koko face aika tuloksi. Yritin antaa mulle tää uuden heiluteippiä. Mä olin silleen, että no joo. Se mulla on salettiin siellä. Ensiapulautussa semmonen lärvi. Joo. No katsotaan se eka. Nojaa vähän etelä, että se pysyks sulle. Leipä tauko. Tansa. Pikku tultiin vielä ylöspäin eikä lähdetty luovutettu siinä ekalla myökyllä. Jep. Kyllä tätä sitten.